Morjesta pöytää sinne ruudun toiselle puolelle. Joo, mä haluaisin tulla vähän kertoa mun mielestä vähän niin kuin, mun mielestä aika väärin tästä systeemistä toimintaa. Tämä systeemi on mun mielestä aivan mätä. Mä kerron tuossa, mä kaksi viikkoa sitten tulin kipeäksi. Mä oon nyt jo parantunut ja olin jo eilenkin töissä ja näin. Mutta mä haluan kertoa tuommoista, että jotain mätää tässä on. Tässä ei nyt toimita ihan niin kuin mun mielestä fiksusti. Mä tulin kipeäksi jo pari viikkoa sitten sunnuntaina ja tuli vaan helvetin monen flunssa aamulla. Nokka vuoti kuin Niilijoki ja koko ajan olla rättiin alla ja yskä oli ihan hirveä ja oli semmoinen huono olo. Sitten kuumettakin mittasin 3,8 ja happi ei oikeastaan kulkenut yhtään ja keuhkoihin sattui ja mä olin, ei vittu, että nyt ei ole kaikki kondiksessa. Ja katoin se olo vielä sunnuntai ja maanantai aamu. Mä olin jo lähes duuniin, mutta sitten mä ajattelin, että ei saatana, ei pysty menemään. On niin huono happi. Sitten mä päätin, että mihin mä soitan. Ja soitin terveyspalveluihin ja ilmoitin sitten diagnoosini omasta mielestä, mikä mulla voisi olla ja muuta. Ja meikkasi itsekin keuhkoputken tulehdusta ja näin. Ja ei mitään, no sitten se rupesi voivottelemaan siellä puhelimessa, kun mihin nyt oikein laittaisi sut. Ja mä sanoin, kuule, mun on vaikea sanoa, että mä en ole sillä alalla, että kyllä sun pitäisi varmaan tietää, että tässä on 3-4 kilsaa säteellä mun kotota näitä terveyspalveluja, että mihin se voisi lähettää mut, että näin, niin kun heillä on nämä säännöt ja muuta, mutta ei helvetti, kerro lisää satuja, että hei, mä haluan hoitoa, mua on kipeä, ei mitään, sä onko sulla otettu koronaa, mä sanoin, ei ole otettu koronatestiä ja ei nyt ainakaan, mä en tunne vielä maunia näin ja muuta, että okei, no onhan tossa jotain tiettyä hengitysjuttuja, mitkä vois liittyä siihenkin ja korvastotit toi kuumeenkin ja näin. Ja mä ajattelin, no ihan sama, ei otettu, otetaan sitten, jos on tarvetta, että mihin mä vaan pääsen jonnekin, niin hän laittaa, mutta ainut piste, mihin voi lähettää, on joku tämmönen, jos on hengitysinjektioita tai jotain tämmöistä flunssaa, niin Myyrmäki. Mun kotota 40 kilometrin päähän, kun tässä on 4 kilsan päässä ihan oikeasti näitä palveluja. Mä ajattelin, ei jumalauta, iltapäiväksi vasta se aikakin vielä. Ja mä ajattelin, no ei auta sitten muu kuin mennä sinne Myyrmäkeen. Mä ajattelin, että mä saan nyt sieltä sitten lääkkeet ja hoidon ja ottakoon korona, jos on tarvetta. Ja vituut, mä menin paikan päälle, niin kuume otettiin samat ja ei muuta kuin käsidesiä naamaa ja hengityssuoja piti laittaa kasvoille tai toi maski ja sen jälkeen otettiin vittu happipitoisuus sormesta ja oi vittu ja sitten odotin lääkäriä ja sinne pääsin lopuksi sitten ihan samat kuin se muija siinä käytävällä ennen kuin mä pääsin sinne jonotuskäytävälle istuun. Aivan samat. Ei, sit se selitti, kun ei ole semmoista sopimusta teidän kautta, että pystyisi ottaa susta sitä koronatestiä. Mä ajattelin, jumalauta, mä tuun Myyrmäkeen asti kuuntelemaan tällaista paskaa. Ja otetaan jotain, mitä voisi voinut sitten tehdä ihan muuallakin, kun se lähetteen laittoi mulle sitten Malmin sairaala. Niin mä ajoin niin ihan vitun turhaa sinne saatanan mestaan. Miksei se pyytänyt mun mennä suoraan Malmille? Sinne käy tässä kuin joku 10 kilsaa. No ei mitään. Ei mitään koronatestiä, mä olisin voinut hyppää siitä, jos mulla on vaikka koronan junalla, ajaa sieltä Malmille, mennä bussin täyteen, tartuttaa kaikille. Ei mitään, mitä väliä, sinne vaan vittu, Malmille. No mä olin onneksi omalla autolla, että en mä ketään sinne tartuttanut. No ei mitään, sitten pääsin loput Malmille, mä sanoin, okei, no sieltä tehdään kaikki testit sitten. No siellähän alkoi sitten se tuntien jonotus, mikä on ihan perseestä yhteiskunnasta, että enemmän vaan lääkäreitä pitäisi saada ja palvelupisteitä, että ihmiset, joilla mulla oli 14 oli ennen mua, niin senkin mä pääsin siihen päivystykseen ilmoittautumaan. Ja siinä meni 2-3 tuntia. Sitten kun mä pääsin siihen, niin ihan samat teki mulle, otti sormesta taas hapet ja otti kuumeet ja just nämä samat, mitä tehtiin Myyrmäessä. No sitten se epäily, jos sulla on korona, niin sä nyt oikein voi olla tosi yhteisesti tilaisuuden muiden päivystyksen tulevia potilaiden kanssa. Sut pitää eristää tuonne omalle käytävälle, lukittuihin tiloihin. No mä menin sitten sinne. Siellä odotettiin monta tuntia, kunnes sitten haettiin väliin verikokeisiin, 6 tuubia verta, keuhkokuvat, sydänfilmit. Taas odotettiin monta tuntia, mutta ei vaan koronatestiä. Ei vittu, vaan koronatestiä. Ei mitään, sitten loput lääkäri tuli, kilta oli jo melkein puoleen syössä, niin tulee sanoa, että joo, ei ollut keuhkokuumetta ja verikokeissa oli ihan ok, filmit oli ok, sydän, kaikki keuhkot ok kuvissa.
Että sulla on keuhkoputken tulehdus, sitä mitä mä alkoin jo epäili. Mä sain niihin antibiootit, mutta mua jäi vittu edelleen vaan vaivaa. Ei otettu mitään koronatesti. Et turha THL on puhuttua paskaa tuo julkisuudessa, kuinka hienosti kaikki testataan ja höpö, höpö, höpö. Näin toimittiin mun kohdalla. No mulla on tää pari-kolme päivää vielä antibioottia jäljellä. Mä oon jo työelämässä takas, mä oon duunissa. Mä oon paljon parempi kunto. Ei oo enää nuhaa, ei oo kuumetta. Mut miettikää hei, näinkö tää vittu toimii? Kaikesta huonomatta toivotaan, että korona lähtee huitsin vittuun tästä maailmasta. Ja hyvää viikkoa kaikille. Moro.